Oikeesti on ollut nyt kiva, mutta siis 10 vuoden jälkeen mä oon nyt tehnyt 10 vuotta stand-upia, mutta palkittiin vihdoin, niin kuin viimein 10 vuoden uurastuksen jälkeen. Mä sain palkinnon. Mikä se palkinto oli? Vuoden uusi kyky. Vittu. Vuoden uusi kyky. 10 vuoden jälkeen. Helvetti. Jos teitä nyt kiinnostaa semmonen jotenkin niin ura ja ala, missä on hyviä etenemismahdollisuuksia. Se on tää. Pääsee rahan syrjään kiinni. Anteeksi, sanoinko rahan, tarkoitin drinkkilippuja. Vittu. Mut Suomi liittyy NATOon nyt pääs. Okei, no sanotaan. Oletteko lukenut uutisia? Mä ajattelin vaan, kun tää paikka näyttää siltä, että toi asia pitää sanoa. Suomi liittyy NATOon nyt ja Venäjähän niinku siitä pillastui ja sanoi, että nyt aiotaan tehdä vastatoimia. Viime viikolla Suomi liittyy NATOon ja heti tuli vastatoimia. Mitä tapahtui? Venäjä hyökkäys, kyberhyökkäys HSL-verkkosivuille. Vittu HSL. Niin kuin jotenkin, siinä oli kovaa vastaan. Sellaisia geopoliittisia jännitteitä. Venäjä vaatelu, että joo, NATO voitte mennä, mutta vittu Pukinmäkeen. Siis tällaista älykästä huumoria. Siltä vaan uusi vittu.